Saakaan, kun kerran peliaikaan niin isketään pöytään. Sitten Pesonen nopeasti ruudulle. Koivu lähtee vaihtoon. Ruutu on neljän pelaajan ympäröimänä. Siellä vie kuitenkin kiekon väellä ja voimalla Saksan alueelle. Ja sitten vain syöttötilaa hakee sieltä poikittaisi syöttömaalin eteen. Ja Ruutu lyö kiekon maaliin. On sitä kerrankin tuuria matkassa, kun Tuomo Ruutu lyö kiekon maaliin. Hän on neljän saksalaispelaajan ympäröimänä siellä. Ja yllättää Denis Endrasin, kun 5.48 ottelun kolmatta erää on jäljellä. Nyt oli onnea matkassa. Tuomo Ruutu toimittaa sadanmukaisesti kiekon maalille. 5.42 ja Suomi tasoittaa ottelun 4-4. Olipa makoisa maali. 4-5 saksalaispelaajan ympäröimänä siellä Ruutu päättää kokeilla ja yllättää Denis Endrasin. Tekee tässä ottelussa toisen maalissa. Katsotaan nyt, kenestä se oikein lopulta pomppaa sinne. Siinä on jälleen oi, että tämä on juuri sitä, mitä Esa Tikkanen kyselee aina. Että hän toivoisi, että ratkaisuvaali menisi Wayne Gretzkin takapuolesta häkkiin. Nyt se menee sitten Denis Endrasin takapuolesta häkkiin.